kassa, että mä kuoli syvants. Ja kirja. Nyt suurelevan pahanta. Mistä pahanta? Ta arvat siis, et mä opin järgminä kord. Kassa siis opit elevantit pääst vants. Motlen. Elevant on ju suuri ja talon pikar kihvat. Kui elevant oles väike. Missä yplehes, kui yhes aas. Harjutan kirjat. Mistä sitte te, kui elevant väike? Hinne yks sytle, et harjuta. Aita. Olet sober kirjak.